ja me katsomme ohjelmalehtisestä kaikkiaan täällä. Tässä kilpailussa on Kisanen ajamassa meillä Arossa lähdössä. Tosin hieman suuremmalla koneella Suomen mestaruuskilpailu jatkaa 56-vuotiaana, joka taatusti antaa meille katsottavaa vaikka kuinka paljon. Ja numero 2, Boo Blumenthal, Ruotsi, ja pyörä on Morbidelli. Numero 4, Juha Pakkanen, Kouvola Moottorikerho, Morbidelli. 5, Suomen Lehtiranta, Turun Moottorikerho, Avan. 6, Erik Andersson, Turun Moottorikerho, ja pyörä on Rotax. 7, Hannu Kallio, pyörä on Suzuki, ja seuraan VAMS. Samasta seurasta myös numero 8, Kari Kulmakorpi, Jama. 9, Olli Kujansu, Hämeen Moottorikerho, Morbidelli. Numero 10 on pois jäänyt Heikki Kujansu, mutta tilalla on sitten numero 11, Markku Virtanen, Turun Moottorikerho, Suzuki. Ja numero 12 tyhjään kohtaan, voimme kirjoittaa nimen Jarmo Suonen, Hämeen Moottorikerho, Jama. 13, Juha Pensa, 14, Mike Selman. 15, Tarmo Malmberg, 16, Tapani Pöhmä. Nopeimman ajan ajoi siis kilpailija numero 21, Esa Kytölä. Hänen aikansa oli 55.46 ja Esa nyt sitten odotetaan jo tuohon omaan paalupaikkaan. Juha Pakkanen, kilpailija numero 4, ajoi toiseksi nopeimmin, hän on Kouvolasta. Aika 56.30, siinä on eroa liki sekunti. Kolmanneksi nopein numero 13, Juha Penna. 56.51, 21 sekuntia eroa toisena olevaan Pakkaseen. Pennan seura Mäntsälä Moottorikerho ja pyörä on Suzuki. Neljänneksi nopein Ilkka Jaakkola. Hän siis lähtee myös eturivistä. Hallitseva Suomen mestari, jos sen edellyttämänä pitää olla. Toimihenkilöt suorittavat omat tarkistuksensa. Mekanikkoja ei enää lähtöpaikalla näy. He ovat omat virityksensä saattaneet päätökseen tuolla varikkoalueella. Ja sitten kello tarkkaavaisesti viritykseen. 1 minuutti aikaa lähtöä. Näin ensimmäinen finaali pääsi alkamaan 1 minuutin kuluttua. Lähettäjä Matti Salonen menee tuohon omalle paikalleen. Ja tässä kilpailussa ajetaan 20 tulista kierrosta. Ja panoksena on SM-osakilpailuvoitto ja SM-pisteet. Tämä on kauden toinen Suomen mestaruusosakilpailu. Ensimmäinen ajettiin Räyskälässä heti kun lumet olivat sulaneet. Ja sitten kaikkien katseet tiiviisti kiinni. Liikennevalotolppaa, punainen valo palaa. Ajajat ovat kiinni tuulilasin. Tai tuon kypärän servin valon paikalle. Kaikki on valmiita. Rahtini ja Rahkon kaverista. Soturivimiehet ottavat nähden ajareitin satulassa istuen. Sitten odotetaan keltaista valoa. Siitä 5 sekuntia keltainen palaa. Harva uskaltaa ottaa harrastaa. Näin syttyy vihreä valo ja ajajat työntävät pyöränsä käyntiin numero 1. Ilkka Jaakkola ottaa parhaimman lähdön ja painaa kuin tulinen salama ensimmäisenä tuonne mutkaan. Ja tällä suoralla säteen kolmoselle. Nelosella tuo suora, missä nyt Ilkka Jaakkola ajaa tuulta halkoin ensimmäisenä. Sitten kolmoselle. En tiedä käyttääkö satapiikkikoneet samanlaista vaihteistoa, mitä 2,5. Ja siitä suuremmat koneet, todennäköisesti välitykset ovat aivan toista luokkaa, mitä näissä isommissa koneissa, mutta tasaisena letkana sieltä tullaan. Jonomuodostelma on jo selvä. Ajajat olivat sitä mieltä, että routa on kohdellut tätä rataa menneen talven aikana, vaikka olikin vähän routainen talvi. Aika lailla tylysti. Mittavaa hidastusta tuossa pääsuoralla, jostakin käsittämättömästä pyyntä. Jarruttelee matkan tekoa samalla, kun siellä on yksi nuri. Ilkka Jaakkola johtaa. Sitten numero 21 on siinä toista. 4, 13. Juha Pakkanen on siellä kolmantena. Juha Penna neljäntenä.
Ja Mike Selman on siellä viidentenä. Näin mennään tasaisena letkana ja siellä on Esa Kytölä. Se olisi tuonut Joni Wikström, joka ajaa maailmanmestaruusareenalla tuolla Misanossa Italiassa. Ja sitten nurkaopialle. Lähtö suoralla, maali suoralla, Ilkka Jaakkola. Vaalean punaisessa ajoa tuttaa kirkkaan sinisessä kypärässä. Tässä siis neljän kärki. Jälleen yksi kierros tulee täyteen. Tuonne neulan silmään mennään. Sitten jo kolmatta kertaa Ilkka Jaakkola tuo hallittava suomenmesta. Viime vuoden kilpailut panee parastaan myöskin tähän kilpailuun, kuten on päästänyt etukäteen, niin kuin äsken kertoikin tuolla varikko. Asunto perävaunustaan, että harjoitusajalla ei ole mitään merkitystä kilpailua. Jaakkolan paras kierros aika 55-69. Joka merkitsee lähestulkoon nopeita harjoitusaikojakin valossa, ei kuitenkaan aivan. Kytölän nopein aika oli 55.46. Eilen oli 56.96, liki 57 sekuntia. Paras kierrosaika nyt jo siis alta 56. Enää Jaakkola tulee. 11 kierrosta jäljellä. Jaakkola johtaa. Juha Pakkanen on siellä Kouvolan moottorikerhon mies. Morbidelli pyörällään toisen. Kolmantena pitkä, pitkä keula. Hyvin pitkä keula. Melkein jo liian pitkä keula numero 9. Olassa vaikka vaihtuu kaiken aikaa. Juha Penna. Juha Penna. Erot ovat todella mittavat. Kun harjoitusajoissa oli siellä numero 22 Pekka Ahonen. Ylätalon moottorikerhon pututilla. Koneisto poikki. Maalisti näissä satapiikki luokan lähdöissä olemme nähneet. Pekka Ahosen rakennelmat ovat kujaa. Jaakkola johtaa. Sitten Pakkanen kujantuu. Pekka Jakari Kulmakorki. Viisi parasta kuudentena tällä hetkellä numero 5. Juhani. Neljä kokonaista reilusti peräpään kavereita kierroksella. Näitä on jo jäänyt taakse useampia kavereita. Näidenkin syöriä ainakin sinne 200 pintaan. Sota puree joka talvi tämän radan pintaan. Mutta lähestytään tuota nopeinta kierrosaikaa, mitä eilen harjoituksissa nähtiin. 55.46, no ei olla aivan siellä vielä, muutamat kymmenykset ollaan. Harjoitukset vietiin läpi aamuvarhaisesta ilta myöhään. Muutama loppukilpailukin ajettiin, muun muassa superbikit ajavat kaksi osaisen kilpailun. Ja sitten saa vähiten pisteitä hienoissa olosuhteissa. Eikä mitään onnettomuuksia. Kaatuminen ja erään ruotsalainen akin kohoumaan kiveen. Ja hänen polvilumpiotaan aliasteltaan tuolta sairaalasta, mutta pahempia vaurioita tuossakaan ei sitten tullut. No, polvilumpi on urjo. Hän ei silti kaatunut tuossa pienessä tällissä, mikä tälle ruotsalaiskaverille. Ja muuta. 13 kiekkaa on jäljellä. Järjestys on edelleen. Kolmantena Juha Penna 4. Kari Kulmakorpi 5. Juhani Lehtinen. Ja kaksi Virtanen 7. Kymmenelle parhaimmalle jaetaan suomenmestaru. Kyllä käyvän siltä, että Jaakkola korjaa potit ja siirtyy S-pisteessä johtoon. Mene ja tiedä, miten kantti kestää Juha Pakkaselle. Kierrosaika 56.50. 56.50. Tiukana.
Tuskinpa niihin aikoihin ihan yksi yhteen päästäänkään, koska harjoitukset ovat aina harjoituksia. Ja niissä ajetaan huomattavastikin kovempaa, mitä itse kilpailussa. Riippuen vähän tilanteesta, mutta niissä on tuo nopein harjoitusmahdollisuuspaikka. Ja kuka sitten edestä pääsee lähtemään, se on aina muistaa vielä, mutta merkitsee kuitenkin sitä, että asema sieltä sitten asettaudutaan jonavuun. Pääojan auto, joka sponsoroi Ilkka Jaakkolaa, on tukenut jo Ilkka Jaakkolaa viime vuodesta ruuteen. Mielellään suosimme tietysti tällaisia merkittäviä sponsoreita, jotka tavalla tai toisella tukevat sitten kavereiden toimintaa, niin kuin tässä tapauksessa Ilkka Jaakkolankin tuki on turvallisilla. Ja näissä puolissa nuo markat ovat erittäin pelkiä. Ja ilman rahaa tälläkään lajia ei voida läpi vielä 55.06. On aika, mitä tällä radalla eilenkään kukaan ajoi 100 piikkiluokan harjoituksessa. 55.06. Ilkka Jaakkolan nopein kierrosaika, hän vain parantaa. Puolet ajettu, puolet vielä jäljellä. Tiukka kallistus. Se joutuu jälleen hyvin maalisuoralla yhdessä. Tämän kierroksella hän on Jukka Virtanen, joka on tällä hetkellä kilpailussa. Millä pyörillä jo puolivälivaiheessa pystytään ohittamaan seitsemännellä tilalla oleva kanssakilpailija Jukka Virtanen. Hän siis jälkikunnan mukaan kilpailijan on tällä hetkellä edelleenkin seitsemän johtaa. Yhtä varma kakkonen on siellä Juha Pakkanen ja sitten onkin pidempi kauko Olli Kujansuu. Juha Petra. Kari Kulmakorpi. Juhani Lehtiranta ja Jukka Virtanen. Jaakkola vilkuilee tuossa sivullaan kun ohittaa. Jälleen vierellään olleen kilpailijan katsomassa. On hyvä ylläpitää. Näin Jaakkola painaa jo sitten tuolla kaupungin mutkassa. Taitaa tuolla uudella, joka nyt on ollut parisen vuotta jo kivänä tuossa keskellä viertävää peltoa. Sen jälkeen avaa jälleen pultit auki. Tullaan varikko suoralle, vetää polvet sisään. Pientä kallistusta oikeaan. Jälleen pientä pykälää sisään. Ja tiukka kallistus vasempaan. Tuo neuvolatilma kaatoi muun muassa Teero Hyvärisen viime vuonna, viime syksynä. Se jälleen jäljellä. Olli Kujansuu kilpailija numero 9 ajaa Morbidellillä. Kun Morbidelli on, se taitaa olla myöskin 50 kuutioissa yhtä lailla kova. Mutta yllättävää kyllä täällä. Tässä kilpailussa on mukana aika paljon myöskin muita koneita. Siellä on Avanti, Rotaxit, Suzuki, Yamaha. Ja tähän tyyliin yhden spesiaalikin on pyörä täynnä Morbidelle. Ja kuten huomaatte, 100 piikkiluokassa tuo ääni on tuolla valikolla. Jaksa numero 14, Mike Selman, turmoottori kerho. Hän on siellä kilpailussa noin. Danielson, Tuusulan moottorikerho, pyörä on Rotax. 6 kierrosta jäljellä seuraavan kerran, kun... No jaa, 5 kierrosta paremminkin, kun Jaakkola tulee tähän aivan muutama ajajana ja taittaa. Siellä on nuo mauriot, pinnan puolistuvat kohoamat pahimmat. Myöskin tuolla kutsuvieraskatsomon kohdalla on aika paljon pahaa töissyä. Eero Hyvärinen kertoi muun muassa, että rata on sen verran
vielä jäljellä. Ja täysin suvereenisella suora taiteilla. Neljäntenä. Ensimmäinen kilpailu, joka käytiin tällä kaudella Räyskälän lentokentällä. Siellä oli voittaja Jukka. Johan Pakkanen keikkuu siellä tällä hetkellä vahvasti toisena. Ilkka Jaakkola oli tuolla Räyskälässä toisena. Oliko niin, että Ilkka ei osannut siellä ehkä virityksiä säätää kohdalleen tuolle nopealle ja sinne yksitotiselle radalle, jossa vaella 15 pistettä saa voittaja. Toinen saa 12. 30, 48, 56 ja siitä sitten mennään alaspäin niin, että... Ja nyt kun Ilkka Jaakkola taiteilee tuolla vähän ajan reitistiin. Seuraava suuri näin. Vain yksi kierros ja nyt ollaan sitten finaalikierroksella. Matti Salonen ottaa jo tuon kansainvälisen. Tiukka oikea, joka kiristyy sen jälkeen ja voi leikata. Parhella viimeiset sadat ja joutuuko vielä ohittamaan edessään olevan kilpailijan, tuskin tarvitsee. Läisen tekee vielä ja tulee sieltä maalilinjalle, ei kuitenkaan aivan ei. Toistaina maalissa ja Mika on kotarinkas tehdä ja mitäkin tässä on puolitoista vuotta kiinni. Ratavarikolla me pyydämme arvoisa yleisöä huomioimaan tuon aidan. Se on sitä varten, että sitä ei missään tilanteessa voida ylittää. Eli pidetään huoli siitä, että ollaan aidan oikealla puolella, ei radan puoleisella alueella. Ihan noin oman turvallisuuden vuoksi ja myöskin siitä syystä, että meillä virkavaltakin valvoo täällä kilpailutapahtuman oikeaa kulkua. Näin sieltä tulee sitten kolme parasta ajajaa. Keskellä on Ilkka Jaakkola, jolle tuossa annetaan komeimmat ruusut. Sen jälkeen kaikki nämä kolme kovaa kaveria suorittavat kunniakierroksen auton lavalla. Näin Ilkka Jaakkola saa sieltä lämpimät kädenpuristukset Vähäojaa Racing-tiimin edustajilta. Hänhän ajaa tuossa tallissa 100 piikkiluokan sooloilua ja puhdasta sooloilua se tänään täällä radalla olikin. Ilkka Jaakkola otti voiton, miten tahtoi. Ajaa numerolla 1. Jaan Vahva Jaakosuoski. Toivottavasti yhtä oli jänne kilpailu rakentava kaveri. Monet kerrat ajanut, mutta ilmeisesti tämän vuoden kansainväliset näytöt eivät sitten oikeuttaneet Eerolle starttilupaa tuonne Misanon MM-kilpailuun. Siellä muuten aletaan, ryhdytään starttailemaan noin tunnin kuluttua suurin piirtein ensimmäiseen maailmanmestaruuslähtöön. Eero vähän valitteli, että rata täällä on niin kuoppainen, että jousitusta ei voida laittaa niin, että koneesta saisi kaiken mahdollisen irti. Räyskälän radastahan taas vastaavasti totesi, että se oli liian paljon pitkään suoraan. Kaiken kaikkiaan erittäin mukava kilpailla. Tutut kanssakilpailijat, tutut kuviot kaiken kaikkiaan. Eerossa kone, joka on Yamaha. Ja parhaimmillaan.
No siitä kun sitten lasketaan, että 20 kiekkaa kaiken kaikkiaan ajetaan, niin siinä tulee näitä vaihtamiskertoja aika paljon. Onko se peräti 340 kertaa? Näin on kaksi lämmittelykierrosta ajettu. Eero Ivärisen jatko-ohjelmasta voidaan kertoa, että Ahvenistolla 13.6. on seuraava SM-kilpailu ja osakilpailusta tuo Suomen mestaruus pois kuleksimasta. Seuraava MM-kilpailu on juhannus lauantaina Assenissa. Juhannus ehditään ottamaan kulma rauhallisesti, mutta sitten jo Assenissa painetaan 1100. Tällä radalla Eero kokeili myöskin Superbike-kilpailua eilen ja mitä todennäköisimmin ajaa tänäänkin. Se ei oikein tuntunut istuvan. Ihan noin ensi kertaa kuin tuota raskasta koneetta kokeili, mutta tiedä sitten miten jatkossa käy. Tästä päivän kilpailusta näemme myös televisioidun välähdyksen sunnuntai iltana, eli tänään illalla kello 22.10 alkavassa 10 uutisissa ykköskanavalla. Siellä on parhaillaan 10 uutisten kameran edessä Eero Hyvärinen keskittymässä tuohon omaan lähtöönsä. Hän katselee keskittyen rauhallisesti tuohon mittaristoon. Koneessa on vielä, no jaa, ei käy enää Eero taulua tässä pääsuoralla. Siellä on jo vitonen sisässä. Näin ensimmäisessä kiihdytyksessä ei nopeudet ehkä nouse vielä tuonne 200 pintaan, mutta reilusti päälle 100, 150, 180 väliin, mitä todennäköisin. Ensimmäisessä mutkassa tuolla hallin taakse taitettaessa kiekki heittää kolmoselle, sen jälkeen siitä suoraan nelosen kautta vitoselle. Jälleen tuolla kaupungin mutkassa neloselle ja kolmoselle. Ja näin on sitten pikkuhiljaa kaikki valmista. Yhden kierroksen aikana Eero kertoo, että hän vaihtaa reilut 15, 17, 18 kertaa. Se tietää sitä, että yhden kilpailun aikana kilpailijat vaihtavat tässä lähdössä yli 300 kertaa. Se tietää varsin rajua toimintaa pelkästään tuon vaihdelaatikon käytön suhteen. Eero Hyvärisen kilpailunumero on 1. Hän on ehkä kokeneen ja taatusti onkin kokeneen ajaja näistä kavereista, jotka tällä hetkellä tuossa lähtöruudukoissaan valmistautuvat omaan starttiinsa. Eero on tänä vuonna päättänyt kiertää Suomen mestaruuskilpailuja mahdollisimman paljon, että tuo Suomen mestaruus nyt sitten hänellekin tästä tulee. Hänhän on myös tässä luokassa hallitseva Suomen mestari viime vuodelta. Eero Hyvärinen istuu pyöränsä päällä, kädet ristissä tuossa, rauhallisesti keskittyen. Hänellä on selvä pohja harjoituskierroksilta. Hänen vierellään on Pääri Andersson, Ruotsi. Sitten Göran Bengtsson. Hän on valmiina työntä asentoa. Näin myöskin Eero Hyvärinen nousee satulasta, asettuu valmiiksi. Punainen valo. Siellä on ykkönen silmässä. Kytkin pohjassa, kaasukahvalla valmiina. Ja raivoisa työntöyritys tapahtuu. Keltainen valo palaa jo. Ja nyt sitten vihreä. Kuka saa parhaimman lähdön? Sieltä lähtee. Kuka lähtee? Numero 2. Sitten Eero ajaa perään. Rajusten perään. Numero 2 on Kari Korpela. Hän otti nopeimman startin tuossa, mutta joko Eero heittää siellä ykkösenä, kun taitetaan kaupu tuonne hallin taakse. Ei ollut vielä. Eero on siellä toisena. Eero on siellä toisena, ajaa imussa kiinni Kari Korpelan takana. Kari Korpelan kilpailu numero on 2. Ja jälleen ollaan tasaisessa jonomuodostelmassa. Nyt tulee ruuhkaa tuonne kaupungin puoleiseen mutkaan. Tullaan asfalttiosuudelle, tuohon uudelle tuoreelle asfaltille, tai pari vuotta vanhalle asfaltille. Sehän on tosiaan jo aika lailla vanhaa. Monet kisat nähnyt asfalttipätkä. Nyt tullaan sieltä tuohon mutkaan. Nyt siellä on sitten Eero Hyvärinen jo selvässä johdossa. Noin 5-10 metrin etumatka toisena. Siellä taitaa olla Kari Korpela, joka jarruttelee. Siellä on Kari Korpela. Ja jälleen koko jono heittää maalipaikan edistä tuonne hallin taakse. Eero Hyvärinen omassa ylhäisessä yksinäisyydessään sooloilee siellä. Onko enää kauaa? Ei ole. Sieltä yrittää ohitse ja pääseekin ohitse. Onko tuo numero 10 Pääri Andersson, joka heittää keulille? Hän ajaa MP-moottoripyörälehden eli MP-lehden väreissä, tummanpunaisessa ajoasussaan, tummanpunaista mustaa on hänen pyörässään sekä tuossa ajohaalarissa ja on siellä sitten
Vähän vaaleampaakin sävytystä jossakin kohdassa, mutta näin Iekki joutui antautumaan tuossa. Kilpailun mukana hän on ruotsalaisia kavereita. Katselee kisaa sitten tästä lähtöpaikalta pitkissä hiuksissaan. Seisoo tuossa pyöränsä selässä taatusti. Edes yhteen laskettuna. 28 painaa siellä. Ja mitä ilmeisemmin 27 numerolla Peter Lindén imuttaa siellä muiden perässä. 256 on se radalla. Ja tuossa kun varikon suoraan avautuu, sieltä sitten pikaisesti viitonen silmään. Ehti olla noin 100-150 metriä jälleen pienemmälle. Kolmosen kautta kakkoselle ja sitten tullaan kakkosella tuo neulan silmä. Tiukasti ja siellä on sitten kakkonen, kolmonen, nelonen. Nopeus nousee tuonne päälle 200-250 metriä. Toisen ääroin väliin. Sitten 11 Juhani Torkkeli, 25. Hän on noussut hienosti tavallaan, jos näin on harjoitus hienostilla. 24. Mutta nyt jo täällä. Nousee koko ajan, on varmasti tuossa ykkös- ja kakkospaikalla. Mikäli vähänkään voi hän ajaa siellä leikkien kissaa ja hiirtä. Kuin Konsalaan tuolla Räyskälän kilpailussa silloin vain kanssakilpailijana oli suomalaiskaveri. Nyt ruotsalainen kaveri. Tämä on hienoa yleisökilpailua. Maalipuolella jäljellä. Väri Anttonen on väri. 13 kierrosta ajavasta tässä 20. Kovan kierroksen kilpailussa. Päivän toisesta finaalista kanssa. Vaan neljäntenä. Sen elikkä tuon Bengtssonin kanssa, Melander Bengtsson. Ja siellä on edelleen puuttumaton Päri Anttonen, hyvä. Ja Davidson ja Armstrong ei vaan Armstrongilla on tällä hetkellä kolmantena neljä hurtella paljon numero 2. Turun moottorikerho, pyörä on Yamaha 12. Sepa on jo varvattu kierroksella. Ykkösen värinen ajatteli, että vedetään tästä. Ykkösen on selvitän jalla eteenpäin.
kerran ja tällä Ero-Hyvärinen johtaa kilossa suoran pätkään. Ero-Hyvärinen johtaa. Punainen kypärä, käsi teipattu oikean puolen. Tässä samassa 256 kilpailussa oli siellä mukana jonkin aikaa, kun Maija kaatui. Ero Hyvärinen joutui pyörän ylitse. Tuossa tuli sillä lailla, että käteen sattui ilmeisesti tuo silpu. Joku täräytti ajaa käsi sitten. Vanhentessa kahdeksan kierrosta jäljellä. Sitten numero 3, Jarmo Viitti ja hänen moottorikin Rota. Kari Korpela on siellä. Neljäntenä. Jörä Pekko kuudentena. Ja Mika Suomelaterin. Mohaarala ei näy tuossa kahden kolmessa. Tulevissa suomalaisissa ennen Road Racing kilpailuvaiheessa. On tällä hetkellä vain. Joka on tavallaan ylhäässä nousemaan tuonne. Paikka vaihtuu, Ero Hyvärinen johtaa. Väriantun noin. Joutuu jarruttamaan ettei ajaa Eero Hyvärisen päälle tuosta. Mutta Eero on vain sekunti korkeinta. Näin leikkaa maalilinjaa Jarmo Liisiä seuraavalle kierrokselle. 22. Varmasti kierrokselle siellä on neljäntenä. Venkson on siellä onnistunut olidamaan. Venkson on tällä hetkellä 2, 3, 4, 5. Jaari Rämö kuulee. Ja Hyvärinen johtaa. Ja tämä taistelupari juuri tällä hetkellä kutsuverkkaattomon edessä hänen Jansson ajaa on. Ja Eero Hyvärinen on siellä toisena. Jansson johtaa, siellä on kilpailija numero 15, joka vaatii jarrutti Eeron menoa. Varsin tapuolin hänet varmasti niin sitten Jarmo Liitia, mutta Jarmo Liitia tulee vakuuttavasti, on siellä komea. Jansson johtaa. Näinköhän on, että Jarmo, ei vaan Eero Hyvärinen, antaa ruotsalaiskaverille periksi siellä.
painoa ja hidastaa siellä edelleen. Kaverit ovat tuolla. Keskeyttäneiden listalla oli Kytölä, Kaartinen, Malmberg, Andersson ja Kallio. Tässä pisteessä Jaakkola ja Pakkanen jakavat saman pistemäärän, 27 pistettä. Joten seuraavasta kilpailusta, joka käsittääkseni ajetaan Ahvenistolla, siitä muodostuu varmasti jännittävä koitos. Ja samalla kun tässä on 250 kuutioisten kolme parasta tuossa hankkimassa kukitusta, siellä on komeat halailut. Sverri Jansson, Ruotsi. Sverige voittaja, Eero Hyvärinen toinen ja Jarmo Liitiä kolmas. Vauhdin maailma saa tässä oikein varmasti komeasti myöskin tulee palstatilaa. Tämä oli hieno saavutus Jarmo Liitialta. SM-tilastossa tällä hetkellä mies on siellä hyvin korkealla. Eero Hyvärinen johtaa SM-tilastoa. Sverri Jansson on siitä vaan ylpeä, että tuli voitto kotiin. Kilpailu oli hyvin jännittävä, katsottava riitti koko ajan. Ohitustilanteita löytyi tällä kapealla radalla yllättävän paljon. Ja sitten tuohon perään pieni kavalkaadi, pieniä. Turmoottorikerhon pienimmät jäsenet ajavat siellä hyvin varustetusti. Kypärät, ajohaalarit, ei nyt ihan kaikilla, mutta joillakin on. Tämä on... Vähän enemmän kuin ehkä nuo normaali kilpakoneet nopeimmin ajoi eilen. Jään kaksi osakilpailua. Pio Virtanen. Se oli siis Tapio Virtasen nopein. Kuparinen lähtee vielä suorittamaan tuon lämmittelykierroksen, joka häneltä jäi vähän kesken. Muut pyörät pikkuhiljaa tähän sitten ryhmittyvät jo omaan paikkaan. Sieltä tulee numero 9. Arola käsää yhden pisteen. Toiseksi tullut siitä sitten vähän enemmän ja tähän tyyliin. Ja että Tapio Virtanen on paalupaikalla. Harri Loponen hänen vieressään. Esko Kuparinen siinä keskellä. No. Ja näin nämä koneet lähtevät vielä sitten yhdelle lämmittelykierrokselle, näinkö on? Kyllä näin on. Joten nyt jos koskaan sitten pikaisesti liikekannalla. Ne autot, jotka ovat siellä liian lähellä tuota aidan reunaa, niin siitä pikaisesti sitten autot 5 metriä taaksepäin. Kaikille ajajille annettiin vielä yksi kierros rauhoittumiseen tuossa tavallaan. Rauhoittumiseen sillä tavalla, että jokaisella siljalain Kawasakilla
Ja siellä on nyt sitten muutkin pikkuhiljaa tulossa tuohon lopulliseen ryhmitykseen. Numero 4 Esko Kuparin asettuu Virtasen viereen. Harri Loponen ottaakin näköjään tuon oikeanpuolimaisen paikan, kun tässä on nämä paikat nyt siihen, että sillä lailla ole niin perusteellisen tärkeää. Virtsu Virtanen katsoo, että paalupaikkaan, kun on harjoitusajassa paras paikka saatu, niin paalupaikka on se paikka, mikä määräytyy ensimmäisen mutkan mukaan. Ja paalupaikka täällä määräytyy menosuuntaansa nähden vasempaan etukulmaan. Rintamalinjasta katsottuna. Ensimmäinen mutkahan taittuu tuonne hallin taakse vasempaan ja siellä on ikät läpät kohdalleen. Tässä kilpailussahan ajetaan kaiken kaikkiaan 20 kierrosta ja tämä kisa kestää 18 minuuttia 15 sekuntia. Uskalletaanko lyödä vetoa? Todennäköisesti näin käy. Eilen siinä ajettavat pois tuolta sisäpuolelta. Radan sisäosasta liian lähellä rataa ei sovi olla, nimittäin tämä on kovien miesten kovaa puuhaa. Siellä jos sitten ollaan liian lähellä, kun tulee joku tällainen pieni kolarin poikainen, siinä saattaa helposti tulla rumihia. 20 täyttä kierrosta ja Matti Salonen on valmiina sytyttämään punaisen valon. Siitä eteenpäin on puolisen minuuttia aikaa lähtöön. Nyt on punainen valo. Koneet käyvät. Nämä koneet käyvät varsin kehräävällä tavalla. Onko näistä vielä mikään turbo? Ei taida olla turbovarustettuja koneita. Mutta näitäkin turboja moottoripyörissä löytyy. Kierrokset nousevat. Keltaista valosta vain 5 sekuntia sitten vihreä valossa. Tapio Virtanen ajaa valkoisessa kypärässä sinivalkoisessa ajoasussa. Harjoitetaan sitten, ei kuitenkaan vielä. Punainen, keltainen valo ja sitten vihreä. Ja näin syttyy vihreä valo. Nopeimmin lähtee sieltä numero 4. Mutta rinnalta lähtee kyllä 15 yhtä lailla lujaa. Numero 4 Esko Kuparinen ja numero sieltä Virtsu Virtanen. On siellä taatusti 5-6 parhaamman joukossa. Eilen tämä kilpailu oli erittäin jännittävä, suorastaan kihelmöivä. Mitä se on sitten tänään? Todennäköisesti se on yhtä jännittävän kihelmöivä myöskin tänään. Toivottavasti kaikki pysyvät tiiviisti nipussa, kun tullaan tuolla. Ei mitään haareita satu. Tiukassa tuntumassa tullaan. Isot koneet, jäyhät koneet. Onko Eero Hyvärinen mukana? Se nähdään. Pian Eero ajaa numerolla 18. Ja nyt sitten tiukkaa taittoa. Nämä kaverukset kyllä osaavat hallita näitä koneita. Teuvo Länsivuorella tämä hallitseminen oli hiukan tiukkaa. Hän heitti näitä raskaita koneita, kun konsenaan tuota kilpavarustusta ja totesi, että siellä ottaa putket vaan ensin kuin vähänkin kallistaa. Näitä ajetaan aivan eri tavalla. Siellä on johdossa kilpailu numero 15. Hän on Peter Lindgren, sitten numero 4. Ja nyt siinä kyllä se vilakki ja nylkee päänahkoja toisensa perään tuossa ja tulee ja vetää potin kotiin. Näin tuumaa Matti Salonen, kun katselee Virtasen menoa tuossa. Miehellä on ruista ranteessa oikein noin roppakaupalla niin, että voima onko pienessä pitäjässä. Mies on puodannut taas viimeisen vuoden aikana tuolla halleilla ja saleilla. Hallitsee nämä niksit ja tietää, miten koneita käsitellään, niin sehän on täydellinen yhdistelmä tällaiselle radalle, jossa vaaditaan fysiikkaa, vaaditaan henkistä kestävyyttä näin päin pois. Virtsu Virtanen oli kova kasvo myöskin aikanaan noilla maailmanmestaruusradoilla, kun hän kierteli niitä. Hän on edelleen kolmantena siellä johdossa numero 5. Kilpailu on hyvin nuori vielä. Siellä on numero 15. Petter Lindén halkoo tuulta. Muiden on helppo tulla perässä, nimittäin täällä niin iso massa, kun painaa tuossa keulilla, niin sinne syntyykin ilmatyhjiö tuohon toisena olevan ajoreikään. Ja ei muuta kuin sitten kattailee samoja linjoja. Siinä on turvallisen mukavaa mennä. Superbike-koneet ovat tosi jykeitä koneita. Ei näillä ihan niin kovaa mennä kuin 500 luokalta 250 kuutioisilla koneilla, mutta kovaa niillä mennään joka tapauksessa. Nämä koneet ovat ensi kertaa myöskin mukana tuolla Imatran kilpailussa. 13, 14, 15, 18. Tervetuloa kaikki tiet vielä Imatralle sanoin. Johdossa 15. Johdossa 15. Toisena on Kuparinen. Kuparinen on Virtanen. Neljäntenä numero 14 Anders Andersson, viidentenä numero 9 Harri Loponen. Hän lähti eturivistä, mutta ei saanut ihan ruhtinaalisen hienoa paikkaa sitä. Kone ei oikein kytkin luistu. Seitsemäntenä numero 5 Markus Arola. Sitten 17 ja siellä johdossa on edelleenkin. Sitten 15. Virtanen kyttää kolmantena. Jännittävä taistelu tästä varmasti tulee 17 kierrosta ajalla. Mielenkiintoinen, että kumpi on mielekkäämpää ajaa tuollaisella komealla taistelujetillä yli äänennopeuden vai sitten tällaisella moottoripyörällä, jolla pääsee yli 200, niin hän oli vastannut, että moottoripyörällä tietenkin. Siinä on kuulemma enemmän hohtoa ja tällainen kilpailu luo tätä taistelufiilinkiä vähän eri tavalla näin rauhan aikana. Hän ajaa siellä Peter Lindén johtoasemassa, nousee pystyyn, hidastaa, heittää tuosta tuota Peppa Ahteripuolta, taittaa tiiviin tuosta.
Samalla kun näytetään, että 15 kertaa jäljessä, siellä on numero 4 edelleen toisen, eli kumppanille Virtsy Virtanen on kolmantena. Numero 6 Virtsy Virtanen, turmoottorikerros on Nusuke MPC KY Salonin, ja siellä on Putin. Nyt on toisena. Näin on. Hän meni toiseksi ja nyt on helppo hymyillä sitten Matti Salosen sieltä. Hän kuori näitä päänahkoja. Ensimmäinen jäi jo taakse. Berlinden johtaa. Virtanen toisena. Ja jännittävää taistelua siellä todellakin nähdään. Kuparinen ajaa Hondallansa kolmantena. Näin Honda väistyy. Otto Prato Oy tuo muuten Hondaa vaan. Hyvä kone. Kovempaa, mutta kaikkein kovemmin ajaa Hondalla Peter Lindén, mutta se onkin ruotsalainen Honda. Tämä on taikoneita laulamaan tälläkin radalla, vaikka kiharaa on kuinka paljon. Tällä radalla jos missään tällainen ajotakka meininki, ja se vaatii nystyröitä tuolta, se vaatii tuoreet purut päähän. Tämä on vaikea rata tällaisille suurille pyörille, mutta mikä on ajaessa. Nämä kolme kaverit tietävät tämän radan metkut. He ovat treenanneet täällä eilen harjoituksessa monet kierrokset. Ja kuten näkyy, Peter Lindén, hän kasvattaa keulaa. No ei paljoa. Virtanen, Kuparinen ja kumppanit tulevat sieltä sitten kyllä aika lailla tiiviissä nipussa takaa. Ja 13 kiekkaa on ajamassa. Ja kierrosaikoja. Kuparisille paras kierros 54.65. Paras tähän on 54.91 on Virtasen paras kierros. Peter Lindén 54.75. Peter Lindénille edelliset kierros 54.75 ja 54.29. On jonkinmoinen matka vielä tuonne parhaaseen kierrosaikaan, mutta siitä sitten tullaan kovaa vauhtia. Tapio Virtanen muistetaan takavuosien road racing kilpailijana. Kuuteen vuoteen hän ei ole kuitenkaan ajanut esimerkiksi Imatralla, mutta nyt on tulossa Superbike-kisaan mukaan verestämään vanhoja mieluisia muistoja. Näin sitä pitää. Siellä sitten nähdään jälleen Virtanen. Saa nähdä, onko vauhti yhtä kovaa kuin oli ennen silloin kultaisina aikoina, jolloin siellä oli mukana myöskin länsivuodet, Korhoset ja Saariset ja Virtaset ja tähän tyyliin. Etapille ollaan tulossa. Johdossa on edelleenkin siellä Peter Lindén. Näinköhän on, että tämä ruotsalaiskaveri ilmavoimien lentejä sieltä ottaa ja voittaa. Ruotsissa on kyllä tuo elämisen mentaliteetti mielenkiintoista verrattuna sitä kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ensinnäkin sitäkin vielä, että Ruotsissa kaikki tiet ovat paljon leveämpiä kuin meillä Suomessa, ja siellä sitten on takaa kilometri. Ennen kuin joku haluaa ohittaa, niin siellä joku vetää sivuun tyylikkäyttä, mutta mikä hienoa, että Ruotsissa jopa ilmavoimat vauhtio ymmärtää yhtään, haluaa tukea tällaista Ruotsissa. No, meillä Suomessa generaali Merijo sanoi, että ei ole mitään mahdollisuuksia, piste. Ja sitten Peter Lindén, 54.28, on nopein kierrosaika, mitä täällä on koskaan. Sadasosalla Tapio Virtasen nopeimpaan kierrosaikaan. 54.28, siis nopein kierrosaika Peter Lindénille. Ja alkavat olla kohta sitä luokkaa, että siinä mennään kohta yli. Ja tuolla Matti Salonenkin katselee kaikkia muuta kuin kierroslaskentaa. Kyllä siinä kierrostaulun kaavassakin roikutaan kiinni. Peter Lindén tulee siellä, mutta tiukasta on imussa kyllä. Saa nähdä, miten tässä käy. Taitaa olla lähinnä taistelua 23. Peter Lindén tulee täällä maalisvuorolla ja hänellä on selvä johto. Ja johto on tuossa, pannaan siellä käyntiin 2:03.45. Samalla tällä tasaisen varmalla radalla, vaikka löysi kesken kisa näitä Suomen leipomon hienoja täytekaakkuja, puhumattakaan pohjat. Esimerkiksi tämä Peter Lindén ei yltänyt lähimainkaan sinne, vaan hän oli sekuntia hitaampi harjoituksissa. Mutta nyt sitten jostakin syystä on rahkeissa. Vai haluaako mahdollisesti Virtanen lähinnä varmistella? Katsotaan nyt sitten, Peter Lindén oli eilen kolmas. Virtanen voitti, Kuparinen oli toinen, Peter Lindén oli nyt, jos käy sitten sillä tavalla, että Peter Lindén voittaa. Virtanen on toinen, niin kyllä Virtanen vie koko potin sitten. Näin taitaa käydä. Hän saa näillä näkymin. Onko nyt sitten niin, että kakkostilasta tulee? Ja Peter Lindénillä eilisestä kolmostilasta 3 pistettä. Ja näin ollen Peter Lindén sai just tällä jännityksellä spekuloida. Tämä pelkästään ottaa vasta sitten sen jälkeen, kun ollaan katsottu, että miten tämä kilpailu on tästä viety läpi. Onko niin, että Virtanen on kolmantena tällä hetkellä? Tippuukohan pykälä? Kyllä on Martinalla. Tällä hetkellä mitä todennäköisimmin toisena Peter Lindén johtaa. Ei tule näkyä, että se on niin jännittävää. Täällä varmaan jo hieman kuluneella radalla, mutta siellä ajaa Peter Lindén. Hän ei välitä kulumisesta, hän välittää vaan siitä, että nyt pitää päästä kovaa, ja näin on.
numero 15 johtaa. Sitten toisena Tapio Virtanen. Siellä on sitten Virtanen ja Kuparinen. Molemmat ovat tämän moottorin kerran Suzukista kolmantena, mutta mikä se on neljäntenä? Kawasaki on neljäntenä. Harri Loponen. Tasaisesti nämä merkit jakautuvat, mutta niinhän se on, että kilpailuun lähdetään voittomielessä ja se, joka voittaa kilpailun, se yleensä voitetaan, ei vaan muistetaan. Ja jos tämä kilpailu voittaa Honda, niin se merkitsee sitä, että tämä meidän Turun tienoilla hurjassa huomenna. Petteri Rinteen johtaa ja ajaa jälleen leittää maalinia 7 kierrosta. Tervat nyt sitten aika lailla tiiviisti niin kakkostilasta, se kyllä merkitsee samalla sitä, että kakkostila, mikäli sitten voitti, keskeyttää vetää varikolla, mutta tuo numero on ihan tänne, nämä valkoinen kypärävihreä ajoasu, ja sitten vähän kirjavampi tuo moottoripyörä. Keska jäljellä, Superbike-luokka, viimeinen finaali näin, täällä, kaksi kilpailuahan täällä kaiken kaikkiaan näitä Superbikeja ajetaan, kyllä. Ja niin taitaa olla, että Eero Hyvärinen ei ole tässä lähdössä mukana lainkaan. Ei ainakaan ole tässä meidän seuraava. Sitten Esko Kuparinen, Tapio Virtanen, Harri Loponen. 17. Meillä on siellä viidentenä, kuudentena on Anders Andersson, Ruotsi. Sitten viisi jäljellä, Peter Linden johtaa, sitten 4, sitten 6, 9. Tää kestääkö Harri Loposen katti? Kuka tässä oikein on? 3, 4. Siellä on Loponen siellä neljäntenä, kun mennään vahingossa, ja sitten taiteella tuo kolmosella tuo hidas, erittäin hidas kiristyvä oikea. Hyvä rata siinä mielessä, ei tarvitse koko ajan vasempaa kallista, riittää kun tää kallista joskus oikeallekin. Ei nuo niskalihakset pääse puutumaan, Peter Linden horjahtaa. Mutta taiteilee siellä silti mukavasti. Ja on edelleenkin johtoasemassa. 4 kiekkaa jäljellä. Mutta ei tuo nyt ihan niin kirkossa kuulutettu vielä. Nuo erot eivät ole kovin raskaat. On siellä parhaillaan nyt sitten ajamassa tuohon. Kyllä se nyt on ottanut tämän. Erittäin paha horjannut, mutta hallitsee tuossa linjansa Virtanen. Siellä oli Harri Loponenkin joutua hiekalle, mutta Ruotsista tietysti tuli siljalaisilla eilen aamulla tänne Turkuun ja pakkaa sitten siljalainen taas tavaransa tänään ja tyytyväisin mieli matkustaa Sviitissä tuonne Ruotsin maahan. Voitto taskussa, jos niin, tässä suunti nyt sitten vaan käy. Ei pidä ihan säikättää niin paljon kuin itse säikättää. Jälleen kärkijoukko menee. Siellä on 4, 6, 9. Ensimmäisenä nyt on 2 kierrosta tänään ja toista viimeinen kierros. Johdossa Petteri Linden. Sitten 4. Siinä siis 6 kärkiä nyt odotetaan tänne maalialueelle. Ei se niin paljon. Kärkijoukkoa ja sen jälkeen Matti Salonen heivaa tuon taulun. Viimeinen kierros alkaa. Ja nyt on tiukkaa kahinointia. Tiukkaa taistelua. Ja näin siellä Petteri Linden katselee siellä siitä puoleen. Ajaa varman päälle nyt eroon. Noin 5 sekuntia. Numero 4. Saattaa ohittu, mutta ei taida päästä itse millään. Nyt tullaan hallin takaa kaupungin puoleiseen mutkaan. Sieltä sitten tiukkaan sitaan. Vasenta sitten tiukkaa oikeaa ja kärkijoukko on tulossa tuonne varikon kohdalle. Näin sieltä tulee Peter Linden ensimmäisenä, Ruotsi Honda. Hän tulee ja voittaa tämän kilpailun, imussa on perässä kilpailija numero 4. Sitten 6 ja 9. Mutta tapahtuuko vielä mitään dramaattista viimeisestä neuvonkintaista? Miten heilahtaa siellä, mutta selvitään kuitenkin tulee ja voittaa. Sitten Esko Kuparinen kolmantena. Näin sinne. Mutta mitä tekee Kuparinen? Kuparinen saa tuosta. Tämä pistelaskelma on vielä itselleni kyllä täysin vähän enemmän, mutta annetaanko niitä sitten niin, että kakkostilasta saa 2 pistettä, kolmostilasta 3 ja niin päin pois, mikäli näin on, niin Kuparinen näyttelee jonkinlaista jatkoa tuosta.
Näin on kukat jaettu ja tuo kolmikko lähtee sitten kiertämään rataa. Nämä juniorit, jotka lähinnä opiskelevat ja ottavat oppia tähän Ronen-Palvoa, tappoavat lämmittelykierroksia tuosta pari kiekkaa. Rannikko ehti omaan paikkaansa ensimmäisenä ja sitten Kari Savolainen heti jo perään tuonne paalupaikalle. Samoin Jussi Hukkanen, Ari Kainulainen, 3-5. Tauno Mertta, Heikki, 7-3-5, siirrettävää välittömästi aina. Sitten 17 Ari Kainulainen, 10 Risto Rannikko ja 20 Eino Henttinen. Näiden kavereiden erävalkoisen komean pyöränsä radalta pois. Kannen pultit ovat menneet poikki ja se kone ruiskutti vettä. Ei onneksi öljyä tuonne radalle ja tästä syystä Petr Vilenin matkanteko päättyy lämmittelykierroksiin. Harmi sinänsä. Kokemusta tällainen kilpailu taatusti olisi myös hänelle tuonut. Lähtiä kävelee omalle paikalleen jälleen tuohon liikennevalotolpan virtakatkaisijalle, josta hän sitten antaa tarkat ohjeet, kuinka lähtöön valmistaudutaan noin niin kuin ajannäytön suhteen. Ja siellä syttyy sitten punainen valo aivan tuokion kuluttua. Sitten puolisen minuuttia keltainen, 5 sekuntia vihreä ja nyt palaa sitten punainen valo. Kilpailijat ovat nousseet. Kaikki eturivissä olevat ovat nousseet pyörän viereen. Valmiin aivan kaivoisesti tuolta koneen käyntiin. Hukkanen on jälleen kaikille siis kaasutahvaa. Kokeillaan siellä uusi Jussi Hukkanen muun muassa. Ja keltainen valo. Ja näin syttyy keltainen valo, sitten 5 sekuntia. Ja vihreä valo. Ja näin syttyy vihreä valo, sieltä lähdetään työntämään parhaiten, sieltä saa käyntiin takarivistä. Numero 31, mutta törmää siellä.
Ja samalla siellä törmää useampikin kaveri, 13, 17 ja 10 törmäävät toisiinsa. Ja kolmonen, siellä oli ahdas paikka, kilpailija numero 31 sai parhaiten autettuaan koneensa käyntiin, Jouko Nieminen. Ja samalla kun yritti rakentaa ohituspaikkaa, niin siellä sitten tylkeeni ja tästä syystä pientä jurppimista varmaan mielessä, kun sieltä lähdettiin liikkeelle. Kaikki pyörät ovat liikkeellä, paitsi yksi sitten vähän vaikeammin kuin muut. Mutta tuskinpa tuo numero 31 sitten ihan keulille tuossa ehti, vaikka pääsikin tuolta takarivistä aika lailla hyvin liikkeelle. Siellä on keulilla numero 6, Jussi Hukkanen. Sitten perässä kakkosella alkavalla numerolla Eino Henttinen, ilmeisesti numero 20. Tässä hulmua oikein. Ja tuossa ilmavirta oikein. Tuulen halkaisijana kilpailija numero 6. Reilun sekunnin. Sekunti pari kymmenystä. Kari Savolaiselle, joka on tällä hetkellä. Ei maailman joukkoa, mutta mahtuuko sitten nyt, kun tulee toinen kierros täyteen. Saa nähdä. Pyöränsä varikon suuntaan Pertti Kainolainen, kun ei ole lähtenyt käyntiin vaiheessa. Säädöt olivat sen verran piukat, että tuo olisi pitänyt. Ja näin sieltä kärki on tullut. Näin epävirallisesti seurannamme mukaan. Jäljellä 23 ja 15 kärkeen minä tavallaan kärkeen. Turun moottorikerho Yamahan kuljettaja. Hän on siellä, kun 4 kiekkaa on ajettu. Hän on siellä 3, 4, 5, 7. Mutta menoo silti aika lailla rautaisen tuntuissa. Matti Oinonen. Jussi Hukkanen on siellä varikon takaisessa mutkassa. Ja onko niin, että 23 on jälleen ollut? Jussi Hukkanen johtaa 10 kierrosta jäljellä. Sitten 23 on edelleen siellä toisena. Sitten 14. Ilmeisesti siinä ei ajajalle käynyt. Tuli tuolla. Hän ottaa hanskat ja paiskaa ne maahan. Ikävähän se on keskeyttää kesken näitä, mutta... Tuolla oli ilmeisesti jäi öljy, jäi. Ja tämä, joka saattui, oli numero 15. Jussi Hukkanen johtaa.
sekuntia, 3,5 sekuntia hitaasti. Kari Savolaisen ajo on yllätystä. Miestä ei näy 10 parhaimman joukossa. Numero 13. Piikkikoneellakin tässäkin luokassa varmasti pärjätään siellä lähellä olevia 256 ja se nimike, jolla hän on tähän kilpailuun. Heillä on tiukkaa taistelua kakkosen kolmas tilasta. On sen verran vakuuttavaa tuo hänen matkantekonsa on siellä nyt vain jonka. Lippu heiluu, että siellä heiluu sitten tuo oranssi, keltainenkin lippu. Sen merkiksi, että radalla on öljyä. Joten kaikki varovasti ja keltainen lippu kun heiluu, se merkitsee sitä, että junioriikäisten voimat väsymään. Ja näin siinä taitaa olla sitten. Ei, kyllä siellä numero 6 kyllä ajaa tällä hetkellä vielä johtaa. Kyllä paljon se kokemus on sitten vielä vahvasti. Kymppi, rannikko, siirrytty rannikko nousee vahvasti ja ne paras kierrosaikana 57.72 lähestyy. Tiukkaa taistelua siellä on. Viimeiselle kierrokselle lähdetään järjestyksessä. Mistä rannikko johtaa? Näin on. Kutonen ei johtaa. Kyllä. Mistä rannikko ajaa tuolla vakiossa. Haki Mikkola. Sitten... No niin, siinä on 3 kertaa. Voittaa Hukkanen vai rannikko? Tiukkaa taistelua mies miestä vastaan. Rannikko siellä on jälleen keulilla. Mutta Hukkanen yrittää puoliväkisen runnoa ohitse. Saa nähdä miten tuossa onnistutaan. Kovilla kyllä rannikon linjat tuossa, mistä kautta pääsee ohi vai pääseekö mistään. Viimeinen neulansilmä. Sitten on Matti Salonen valmiina liputtamaan jo. Rannikko otti voiton tuossa. Ari Mikkola. Katkamaan sinne, et sä mene sinne katkalle. Vittu, kun se kelaa aina takaisin päin, älä käymään, kun pystytään paussumaan. Ja mikä juttu se tulee? No. Joo.
Sulla on oltava. Yleisö, kilpailukaruseli jatkuu kaikkien näiden mielenkiintoisten silmäruokien jälkeen. Vuorossa on niin sanottu kunikuusruokka. Radalla ja nämä pyörät menevät sitten kolikkaan. Ja ellei sitten lasketa kylmään kolikkaan, mutta näistä kaksi pyörää, jotka menevät. Joita toki ajettiin sitten päivään. Ajojen on hyvä, että on 52,99 liki 50. Niin, moottoriperä. Italian Misanossa alkaa näillä hetkellä varmasti siellä joku startti. Siellähän ajetaan kilpailua valmotettelut tasoisesti. Siellä on muun muassa 506-oiset vahvasti mukana. Suklaasilmä, joka on monet vuodet kolunut näitä maailmanmestaruuskilpailuja. Mutta tuo maailmanmestaruus on jäänyt oppineita puuttumaan. Hän on aina ollut vahvoilla. Vahvoilla lähtee Paalu paikalta tuolla maailmanmestaruuskilpailuun. Tämä lähtee vastaa meillä. Mutta kansainvälisessä 506-kilpailun aika on 55-15, kun nopein oli 52-9. Eli siinä on eroa tuommoiset 3 sekuntia, 2 sekuntia. Reilut 2 sekuntia. Ja nyt siellä ollaan sitten jo pikkuhiljaa valmiina. Joo, ja kun myyvät tämän, mikä on kotarinkat tehdä ja mikäkin tässä on puoli tuommoista. Ratavarikolla me pyydämme arvoisa yleisöä huomioimaan tuon aidan. Se on sitä varten, että sitä ei missään tilanteessa voida ylittää. Eli pidetään huoli siitä, että ollaan aidan oikealla puolella, ei radan puoleisella alueella. Ihan noin oman turvallisuuden vuoksi ja myöskin siitä syystä, että meillä virkavaltakin valvoo täällä kilpailutapahtuman oikeaa kulkua. Näin sieltä tulee sitten 3 parasta ajajaa. Keskellä on Ilkka Jaakkola, jolle tuossa annetaan komeimmat ruusut. Sen jälkeen kaikki nämä 3 kovaa kaveria suorittavat kunniakierroksen auton lavalla. Näin Ilkka Jaakkola saa sieltä lämpimät kädenpuristukset Vähäoja Racing-tiimin edustajilta. Hän ajaa tuossa tallissa 100-piikkiluokan sooloilua ja puhdasta sooloilua se tänään täällä radalla olikin. Ilkka Jaakkola otti voiton, miten tahtoi.
Toivottavasti yhtä oli jänneen kilpailu rakentava kaveri kuin katkera siitä. Monet kerrat ajanut, mutta ilmeisesti tämän vuoden kansainväliset näytöt eivät sitten oikeuttaneet Eerolle starttilupaa tuonne Misanon MM-kilpailuun. Siellä muuten aletaan, ryhdytään starttailemaan noin tunnin kuluttua suurin piirtein ensimmäiseen maailmanmestaruuden lähtöön. Eero vähän valitteli, että rata täällä on niin kuoppainen, että jousitusta ei voida laittaa niin, että koneesta saisi kaiken mahdollisen irti. Räyskälän radastahan taas vastaan Niitä kun sitten lasketaan, että 20 kiekkaa kaiken kaikkiaan ajetaan, niin siinä tulee näitä vaihtamiskertoja aika paljon. Onko se peräti 340 kertaa? Näin on kaksi lämmittelykierrosta ajettu. Eero Ivärisen jatko-ohjelmasta voidaan kertoa, että Ahvenistolla 13.6. on seuraava SM-kilpailu ja osakilpailusta tuo Suomen mestaruus pois kuleksimasta. Seuraava MM-kilpailu on juhannus lauantaina Assenissa. Juhannus ehditään ottamaan kulma rauhallisesti, mutta sitten jo Assenissa painetaan 1100. Tällä radalla Eero kokeili myöskin Superbike-kilpailua eilen ja mitä todennäköisimmin ajaa tänäänkin. Se ei oikein tuntunut istuvan ihan noin ensi kertaa kuin tuota raskasta konetta kokeili, mutta tiedä sitten miten jatkossa käy. Tästä päivän kilpailusta näemme myös televisioidun välähdyksen sunnuntai-iltana, eli tänään illalla kello 22.10 alkavassa 10 uutisissa ykköskanavalla. Siellä on parhaillaan 10 uutisten kameran edessä Eero Hyvärinen keskittymässä tuohon omaan lähtöönsä. Hän katselee keskittyen rauhallisesti tuohon mittaristoon. Koneessa on vielä, no jaa, ei käy enää Eero taulua tässä pääsuoralla. Siellä on jo vitonen sisässä. Näin ensimmäisessä kiihdytyksessä ei nopeudet ehkä nouse vielä tuonne 200 pintaan, mutta reilusti päälle 100, 150, 180 väliin, mitä todennäköisin. Ensimmäisessä mutkassa tuolla hallin taakse taitettaessa kiekki heittää kolmoselle, sen jälkeen siitä suoraan nelosen kautta vitoselle, jälleen tuolla kaupungin mutkassa neloselle ja kolmoselle, ja näin on sitten pikkuhiljaa kaikki valmista. Yhden kierroksen aikana Eero kertoo, että hän vaihtaa reilut 15, 17, 18 kertaa. Se tietää sitä, että yhden kilpailun aikana kilpailijat vaihtavat tässä lähdössä yli 300 kertaa. Se tietää varsin rajua toimintaa pelkästään tuon vaihdelaatikon käytön suhteen. Eero Hyvärisen kilpailunumero on 1. Hän on ehkä kokeneen ja taatusti onkin kokeneen ajaja näistä kavereista, jotka tällä hetkellä tuossa lähtö ruudukoissaan valmistautuvat omaan starttiinsa. Eero on tänä vuonna päättänyt kiertää Suomen mestaruuskilpailuja mahdollisimman paljon, että tuo Suomen mestaruus nyt sitten hänellekin tästä tulee. Hänhän on myös tässä luokassa hallitseva Suomen mestari viime vuodelta. Eero Hyvärinen istuu pyöränsä päällä, kädet ristissä tuossa. Rauhallisesti keskittyen hänellä on selvä pohja harjoituskierroksilta. Hänen vierellään on Pär Jansson, Ruotsi. Sitten Göran Bengtsson. Hän on valmiina työntä asentoon. Näin myöskin Eero Hyvärinen nousee satulasta, asettuu valmiiksi. Punainen valo. Siellä on ykkönen silmässä. Kytkin pohjassa, kaasukahvalla valmiina. Ja raivoisa työntöyritys tapahtuu. Keltainen valo palaa jo. Ja nyt sitten vihreä. Kuka saa parhaamman lähdön? Sieltä lähtee. Kuka lähtee? Numero 2. Sitten Eero ajaa perään. Rajusten perään. Numero 2 on Kari Korpela. Hän otti nopeimman startin tuossa, mutta joko Eero heittää siellä ykkösenä, kun taitetaan kaupu tuonne hallin taakse. Ei ollut vielä. Eero on siellä toisena.
Eero on siellä toisena, ajaa imussa kiinni Kari Korpelan takana. Kari Korpelan kilpailu numero on 2. Ja jälleen ollaan tasaisessa jonomuodostelmassa. Nyt tulee ruuhkaa tuonne kaupungin puoleiseen mutkaan. Tullaan asfalttiosuudelle, tuohon uudelle tuoreelle asfaltille, tai pari vuotta vanhalle asfaltille. Sehän on tosiaan jo aika lailla vanhaa. Monet kisat nähnyt asfalttipätkä. Nyt tullaan sieltä tuohon mutkaan. Nyt siellä on sitten Eero Hyvärinen jo selvässä johdossa. Noin 5-10 metrin etumatka toisena. Siellä taitaa olla Kari Korpela, joka jarruttelee. Jälleen koko jono heittää maalipaikan edistä tuonne hallin taakse. Eero Hyvärinen omassa ylhäisessä yksinäisyydessään sooloilee siellä. Onko enää kauaa? Ei ole. Sieltä yrittää ohitse ja pääseekin ohitse. Onko tuo numero 10 Pääri Jansson, joka heittää keulille? Eero Hyvärinen on tällä hetkellä toisena. Hän ajaa MP-moottoripyörälehden eli MP-lehden väreissä tumman punaisessa. Ajoasussaan tumman punaista mustaa on hänen pyörässään sekä tuossa ajohaalarissa ja on siellä sitten vähän vaaleampaakin sävytystä jossakin kohdassa, mutta näin Iekki joutui antautumaan tuossa. Mukana hän on ruotsalaisia kavereita, katselee kisaa sitten tästä lähtöpaikalta pitkissä hiuksissaan, seisoo tuossa pyöränsä selässä taatusti. Edes yhteen laskettuna. 28 painaa siellä. Ja mitä ilmeisimmin 27 numerolla Peter Lindén imuttaa siellä muiden perässä. 256 on sieltä radalla. Ja tuossa kun varikon suoraan avautuu, sieltä sitten pikaisesti viitonen silmään. Tehti olla noin 100-150 metriä jälleen pienemmälle. Kolmosen kautta kakkoselle ja sitten tullaan kakkosella tuo neulan silmä. Tiukasti ja siellä on sitten kakkonen, kolmonen, nelonen. Nopeus nousee tuonne päälle 200-250 metriä. Toisen Eero Hyvärinen. Sitten 11 Juhani Torkkeli, 25. Ruotsi, hän on noussut hienoksi tavallaan, jos näin on harjoitus kierroksilla 24. Mutta nyt täällä nousee kompaan, on suurettu varmasti tuossa ykkös- ja kakkospaikalla. Mikäli vähänkään voi Eero siellä leikkien kissaa ja hiirtä. Kuin Konsalaan tuolla Räyskälän kilpailussa, silloin vain kanssakilpailijana oli suomalaiskaveri. Nyt ruotsalainen paljaa. Tämä on hienoa yleisökilpailua. Maalipuolella tässä. Päri Hansson ja Hyvärinen. 13 kierrosta ajamatta tässä 20 kovan kierroksen kilpailussa. Päivän toisessa finaalissa neljä
neljäntenä. Eli tuon Bengtsonin kanssa me Lander Bengtson. Davidson ja Armstrong ei vaan Armstrongilla on tällä hetkellä kolmantena neljä hurtella paljon numero kaksi. Turun moottorikerho, pyörä on Yamaha 12. Tämä on jo varvattu kierroksella. Siellä ohitettiin sitten edessä ollut. Joka tapauksessa on taistelua tuossa kärjessä tuolla Halifaxin ehdon takia. Ja konehuoneesta löytyy tehoja. Niin, Eero, hyvä rinnasta. Tässä samassa 250 kuutioista kilpailussa. Siellä mukana jonkin aikaa, kun pahja kaatui. Eero Hyvärinen joutuu kierrustamaan. Joutuu ryhmittäneen pyörän ylitse. Kesälli tuossa tuli sillä lailla, että käteen sattui ilmeisesti tuo silti. Joku täräytti hajaa käsi pitkään. Ajamisessa. Vanhetessa kahdeksan kierrosta jäljellä. Sitten numero 3, Jarmo Liitti ja hänen moottorikerhon rota. Kari Korpela on siellä. Neljäntenä. Jörä Pekso kuudentena. Ja mikä Suomella teri numero 6, Tarki Moharala ei näy tuossa kahden kolmessa. Korkeinta. Näin leikkaa maalilinjaa Jarmo Liisiä seuraavalle kierrokselle. 22. Ja
tämä taistelupari juuri tällä hetkellä kutsuvat katsomaan edessään niin Jansson ja on. Jäijäröyvärinen on siellä toisena. Jansson johtaa, siellä on kilpailija numero 15, joka vahvasti jarrutti eronmenoa. Markku Tapunen on varmasti sitten Jarmo Liitia, mutta Jarmo Liitia tulee vakuuttavasti, on siellä komea. Jansson johtaa. Näinköhän on, että Jarmo, ei vaan Eero Hyvärinen, antaa ruotsalaiskaverille periksi siellä. Hidastamassa Eeron menoa ja hidastaa siellä erikseen. Kaverit ovat tuolla. Jännittävä taistelu tämä siitä huolimatta oli. Mukana antamassa lisäväriä, se on ihan hieno homma. Keskeyttäneiden listalla oli Kytölä, Kaartinen, Malmberg, Andersson ja Kallio. Tässä pisteissä Jaakkola ja Pakkanen jakavat saman pistemäärän, 27 pistettä. Joten seuraavasta kilpailusta, joka käsittääkseni ajetaan Ahvenistolla, siitä muodostuu varmasti jännittävä koitos. Ja samalla kun tässä on 250 kuutioisten kolme parasta tuossa hankkimassa kukitusta, siellä on komeat halailut. Sverri Jansson, Ruotsi. Sverri voittaja, Eero Hyvärinen toinen ja Jarmo Liitiä kolmas. Vauhdin maailma saa tässä oikein varmasti komeasti myöskin. Tulee palstatilaa. Tämä oli hieno saavutus Jarmo Liitialta. SM-tilastossa tällä hetkellä mies on siellä hyvin korkealla. Eero Hyvärinen johtaa SM-tilastoa. Sverri Jansson on siitä vaan ylpeä, että tuli voitto kotiin. Kilpailu oli hyvin jännittävä, katsottava riitti koko ajan. Ohitustilanteita löytyi tällä kapealla radalla yllättävän paljon. Ja sitten tuohon perään pieni kavalkaadi, pieniä. Turmoottorikerhon pienimmät jäsenet ajavat siellä hyvin varustetusti. Kypärät, ajohaalarit, ei nyt ihan kaikilla, mutta joillakin on. Tämä on ne. Vähän enemmän kuin ehkä nuo normaali kilpakoneet. Nopein ajoi eilen. Jään kaksi osakilpailua. Pia Virtanen. Se oli siis
Tapio Virtasen nopein kuparinen lähtee vielä suorittamaan tuon lämmittelykierroksen, joka häneltä jäi vähän kesken. Muut pyörät pikkuhiljaa tähän sitten ryhmittyvät omaan paikkaan. Sieltä tulee numero 9. Arola kätää yhden pisteen. Toiseksi tullut siitä sitten vähän enemmän ja tähän tyyliin. Ja että Tapio Virtanen on paalupaikalla, Harri Loponen hänen vieressään, Esku Kuparinen siinä keskellä. No. Ja näin nämä koneet lähtevät vielä sitten yhdelle lämmittelykierrokselle, näinkö on? Kyllä näin on. Joten nyt jos koskaan sitten pikaisesti liikekannalla. Ne autot, jotka ovat siellä liian lähellä tuota aidan reunaa, niin siitä pikaisesti sitten autot 5 metriä taaksepäin. Kaikille ajajille annettiin vielä yksi kierros rauhoittumiseen tuossa, tavallaan rauhoittumiseen sillä tavalla, että jokaisen lasiljalain Kawasakilla. Ja siellä on nyt sitten muutkin pikkuhiljaa tulossa tuohon lopulliseen ryhmitykseen. Numero 4 Esko Kuparin asettuu Virtasen viereen. Harri Loponen ottaakin näköjään tuon oikeanpuolimaisen paikan, kun tässä nämä paikat nyt siihen sitten sillä lailla ole niin perusteellisen tärkeää. Virtsu Virtanen katsonta paalupaikkaan, kun on harjoitusajassa paras paikka saatu, niin paalupaikka on se paikka, mikä määräytyy ensimmäisen mutkan mukaan, ja paalupaikka täällä määräytyy menosuuntaansa nähden vasempaan etukulmaan rintamalinjasta katsottuna. Ensimmäinen mutkahan taittuu tuonne hallin taakse vasempaan, ja siellä on oikeat läpät kohdalleen. Tässä kilpailussahan ajetaan kaiken kaikkiaan 20 kierrosta, ja tämä kisa kestää 18 minuuttia 15 sekuntia. Uskalletaanko lyödä vetoa? Todennäköisesti näin käy. Eilen siinä ajettavat pois tuolta sisäpuolelta radan sisäosasta. Liian lähellä rataa ei sovi olla, nimittäin tämä on kovien miesten kovaa puuhaa. Siellä jos sitten ollaan liian lähellä, kun tulee joku tällainen pieni kolarin poika, niin siinä saattaa helposti tulla rumihia. 20 täyttä kierrosta ja Matti Salonen on valmiina sytyttämään punaisen valon. Siitä eteenpäin on 1,5 minuuttia aikaa lähtöön. Nyt on punainen valo. Koneet käyvät. Nämä koneet käyvät varsin kehräävällä tavalla. Onko näistä vielä mikään turbo? Ei taida olla turbovarustettuja koneita, mutta näitäkin turboja moottoripyörissä löytyy. Kierrokset nousevat keltaista valosta vain 5 sekuntia sitten vihreä valo. Tapio Virtanen ajaa valkoisessa kypärässä sinivalkoisessa ajoasussa. Lähdetään sitten, ei kuitenkaan vielä. Punainen, keltainen valo ja sitten vihreä. Ja ne syttyy vihreä valo. Nopeimmin lähtee sieltä numero 4. Mutta rinnalta lähtee kyllä 15 yhtä lailla lujaa. Numero 4 Esko Kuparinen ja numero sieltä Virtsu Virtanen. On siellä taatusti 5-6 parhaamman joukossa. Eilen tämä kilpailu oli erittäin jännittävä, suorastaan kihelmöivä. Mitä se on sitten tänään? Todennäköisesti se on yhtä jännittävän kihelmöivä myöskin tänään. Toivottavasti kaikki pysyvät tiiviisti nipussa, kun tullaan tuolla ihmisellä haavereita. Tiukassa tuntumassa tullaan. Isot koneet, jäyvät koneet. Onko Eero Hyvärinen mukana? Se nähdään pian. Eero ajaa numerolla 18. Ja nyt sitten tiukkaa taittoa. Nämä kaverukset kyllä osaavat hallita näitä koneita. Teuvolla ensi vuorolla tämä hallitseminen oli hiukan tiukkaa. Hän heitti näitä raskaita koneita, kun konsanaan tuota kilpavarustusta ja totesi, että siellä ottaa putket vaan ensin, kun vähänkin kallistaa. Näitä aivan eri tavalla, että ajetaan kilpakoneita. Ja siellä on johdossa kilpailu numero 15. Hän on Peter Lindén, sitten numero 4. Ja nyt siinä kyllä sitten vilakki ja nylkee päänahkoja toisensa perään tuossa ja tulee ja vetää poti kotiin. Näin tuumaa Matti Salonen, kun katselee Virtasen menoa tuossa. Miehellä on ruista ranteessa oikein noin roppakaupalla niin, että voima onko pienessä pitäjässä. Mies on vuodannut taas viimeisen vuoden aikana tuolla halleilla ja saleilla. Hallitsee nämä niksit ja tietää, miten koneita käsitellään, niin sehän on täydellinen yhdistelmä tällaiselle radalle, jossa vaaditaan fysiikkaa, vaaditaan henkistä kestävyyttä ja näin päin pois. Virtsu Virtanen oli kova kasvo myöskin aikanaan noilla maailmanmestaruusradoilla, kun hän kierteli niitä. Hän on edelleen 3 siellä johdossa numero 5. Kilpailu on hyvin nuori vielä. Siellä on numero 15. Petter Lindén halkoo tuulta. Muiden on helppo tulla perässä, nimittäin tällä niin iso massa, kun painaa tuossa keulilla, niin sinne syntyykin ilmatyhjiö tuohon toisena olevan ajoreikään. Ja ei muuta kuin sitten kattailee samoja linjoja. Siinä on turvallisen mukavaa mennä.
Superbike-koneet ovat tosi jykeitä koneita. Ei näillä ihan niin kovaa mennä kuin 500 luokalta 250 kuutioisilla koneilla, mutta kovaa niillä mennään joka tapauksessa. Nämä koneet ovat ensi kertaa myöskin mukana tuolla Imatran kilpailussa 13, 14, 15, 18. Tervetuloa kaikki tietyöt Imatralle sanoen. Neljäntenä numero 14 Anders Andersson, viidentenä numero 9 Harri Loponen. Hän lähti eturivissä, mutta ei saanut ihan ruhtinaallisen hienoa paikkaa sitä. Kone ei oikein kytkin luistut. Seitsemäntenä numero 5 Markus Arola. Sitten 17 ja siellä johdossa on edelleenkin. Sitten 15. Virtanen kyttää kolmantena. Jännittävä taistelu tässä varmasti tulee 17 kierrosta ajamaan. Mielenkiintoinen, että kumpi on mielekkäämpää ajaa tuollaisella komealla taistelujätillä yli äänen nopeuden vai sitten tällaisella moottoripyörällä, jolla pääsee yli 200, niin hän oli vastannut, että moottoripyörällä tietenkin. Siinä on kuulemma enemmän hohtoa ja tällainen kilpailu luo tätä taistelufiilinkiä vähän eri tavalla näin rauhan aikana. Hän ajaa siellä Peter Lindeän johtoasemassa, nousee pystyyn, hidastaa, heittää tuosta tuota Peppa Ahterin puolta, taittaa tiiviin. Tuota tämä alku näytetään, että 15 kertaa jäljessä siellä on numero 4 edelleen toisena, eli kumppanina Virtsu Virtanen on kolmantena. Numero 6 Virtsu Virtanen, Turun moottorikerron Suzuki MPC, MPC Oy Salonin ja siellä on tultiin. Nyt on toisena. Näin on. Hän meni toiseksi ja nyt on helppo hymyillä sitten Matti Salosen sieltä. Hän kuori näitä päänahkoja. Ensimmäinen jäi jo taakse. Berlinden johtaa. Virtanen toisena. Ja jännittävää taistelua siinä todellakin nähdään. Kuparinen ajaa Hondallansa kolmantena. Näin Honda väistyy. Otto Brandt Oy tuo muuten Hondaa vaan. Hyvä kone. Tämä on kovempaa, mutta kaikkein kovemmin ajaa Hondalla Peter Lindeen, mutta se onkin ruotsalainen Honda. Tämä on ottaa koneita laulamaan tälläkin radalla, vaikka kiharaa on kuinka paljon. Tällä radalla jos missään tällainen ajotakka meininki ja se vaatii nystyröitä tuolta, se vaatii tuoreet purut päähän. Tämä on vaikea rata tällaisille suurille pyörille, mutta mikä on ajaessa. Nämä kaverit tietävät tämän radan metkut. He ovat treenanneet täällä eilen harjoituksessa monet kierrokset. Ja kuten näkyy Peter Lindeen, hän kasvattaa keulaa. No ei paljoa. Virtanen, Kuparinen ja kumppanit tulevat sieltä sitten kyllä aika lailla tiiviissä nipussa takaa. Ja 13 kiekkaa on ajamatta. Ja kierrosaikoja. Kuparisille paras kierros 54-65. Paras tähän on 54-91 on Virtasen paras kierros. Peter Lindeen 54-75. Peter Lindeenille edellisessä kierrossa 54-75. Ja 54-29 on jonkinmoinen matka vielä tuonne parhaaseen kierrosaikaan, mutta siitä sitten tullaan kovaa vauhtia. Tapio Virtanen muistetaan takavuosien road racing kilpailijana. Kuuteen vuoteen hän ei ole kuitenkaan ajanut esimerkiksi Imatralla, mutta nyt on tulossa Superbike-kisaan mukaan verestämään vanhoja mieluisia muistoja. Näin sitä pitää. Siellä sitten nähdään jälleen Virtanen. Saa nähdä, onko vauhti yhtä kovaa kuin oli ennen silloin kultaisina aikoina, jolloin siellä oli mukana myöskin Länsivuoret, Korhoset ja Saariset ja Virtaset ja tähän tyyliin. Etapille ollaan tulossa. Johdossa on edelleenkin siellä Peter Lindeen. Näinköhän on, että tämä ruotsalaiskaveri ilmavoimien lentäjä sieltä ottaa ja voittaa. Ruotsissa on kyllä tuo elämisen mentaliteetti mielenkiintoista verrattuna sitä kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ensinnäkin sitäkin vielä, että Ruotsissa kaikki tiet ovat paljon leveämpiä kuin meillä Suomessa ja siellä sitten on takaa kilometri. Ennen kuin joku haluaa ohittaa, niin siellä joku vetää sivuun tyylikkäyttä, mutta mikä hienoa, että Ruotsissa jopa ilmavoimat vauhtio ymmärtää yhtään, haluaa tukea tällaista Ruotsissa. No meillä Suomessa kenraali Meri jo sanoi, että ei ole mitään mahdollisuuksia, piste. Ja sitten Peter Lindeen, 54-28 on nopein kierrosaika, mitä täällä on koskaan aina. Sadasosalla Tapio Virtasen nopeimpaan kierrosaikaan. 54-28 siis nopein kierrosaika Peter Lindeenillä. Ja alkavat olla kohta sitä luokkaa, että siinä mennään kohta yli. Ja tuolla Matti Salonenkin katselee kaikkia muuta kuin kierroslaskentaa. Kyllä siinä kierrostaulun kaavassakin roikutaan kiinni. Peter Lindeen tulee siellä, mutta tiukasta on imussa kyllä
Saa nähdä, miten tässä käy. Taitaa olla lähinnä taistua 23. Pemmerlinden tulee täällä maalisuoralla ja hänellä on selvä johto. Se johto on kuorossa, pannaan kellokkäänti 2:03:05. Samalla tällä tasaisen varmalla radalla, vaikka löysi kesken kisa näitä Suomen leipomon hienoja täytekaakkuja, puhumattakaan pohjat. Esimerkiksi tämä Peter Lindén ei yltänyt lähimainkaan sinne, vaan hän oli sekuntia hitaampi harjoituksissa. Mutta nyt sitten jostakin syystä on rahkeissa. Vai haluaako mahdollisesti Virtanen lähinnä varmistella? Katsotaan nyt sitten, Peter Lindén oli eilen kolmas. Virtanen voitti kuparin, oli toinen Peter Lindén oli. Nyt jos käy sitten sillä tavalla, että Peter Lindén voittaa Virtanen on toinen, niin kyllä Virtanen vie koko potin. Virtanen näin taitaa käydä. Hän saa näillä näkymin. Onko nyt sitten niin, että kakkostilasta tulee? Ja Peter Lindénillä eilisestä kolmostilasta 3 pistettä ja näin ollen Peter Lindén sai tällä järjestelmällä spekuloida pelkästään tavasta sitten sen jälkeen, kun ollaan katsottu, että miten tämä kilpailu on tässä viety läpi. Onko niin, että Virtanen on kolmantena tällä hetkellä? Tippuukohan pykälä? Kyllä on matkalla. Tällä hetkellä mitä todennäköisimmin toisena Peter Lindén johtaa. Ei tule näköjään tässä kilpailussa. Täällä varmaan jo hieman kuluneella radalla, mutta siellä ajaa Peter Lindén. Hän ei välitä kulumisesta, hän välittää vaan siitä, että nyt pitää päästä kovaa ja näin on. Numero 15 johtaa. Sitten toisena Tapio Virtanen. Siellä on sitten Virtanen ja Kuparinen. Molemmat ovat tämän moottorin kerran Susukista kolmantena, mutta mikä on neljäntenä? Kawasaki on neljäntenä. Harri Loponen. Tasaisesti nämä merkit jakautuvat, mutta niinhän se on, että kilpailuun lähdetään voittomielessä ja se, joka voittaa kilpailun, niin se yleensä ei vaan muistetaan. Ja jos tämän kilpailun voittaa Honda, niin merkit tämän kilpailun hienoilla hurjassa huomenna. Peter Lindén johtaa ja jälleen leittää maalinja 7 kierrosta. Tervat nyt sitten aika lailla tiiviisti niin kakkostilasta, se kyllä merkitsee samalla sitä, että kakkostilaa. Joku voittaa. Vetää varikolla, mutta tuo numero on ihan tänne. Nää valkoinen kypärävihreä ajoasu. Ja sitten vähän kirjavampi tuo moottoripyörä. Mikä kajalia? Superbike-luokka. Viimeinen finaali näillekin. Täällä kaksi kilpailuahan täällä kaiken kaikkiaan näitä superbikeja ajetaan. Kyllä. Ja niin taitaa olla, että Eero Hyvärinen ei ole tässä lähdössä mukana lainkaan. Ei ainakaan ole tässä meidän seuraavassa. Sitten Esko Kuparinen, Tapio Virtanen, Harri Loponen. 17. Meillä on siellä 5. 6. on Anders Andersson, Ruotsi. Sitten jäljellä. Peter Lindén johtaa. Sitten 4, sitten 6, 9. Tää kestääkö Harri Loposen kantti? Kuka tässä oikein on? 3, 4. Siellä on Loponen vielä 4. kun mennään vahingossa. Ja sitten taiteilla tuo 3. tuo hidas, erittäin hidas kiristyvä oikea. Hyvä rata siinä mielessä, että ei tarvitse koko ajan vasempaa kallista. Riittää, kun tää kallista joskus oikeallekin. Ei nuo niskalihakset pääse puutumaan. Peter Lindén horjahtaa. Mutta taiteilee siellä silti mukavasti. Ja on edelleenkin johtoasemassa. 4 kiekkaa jäljellä. Mutta ei tuo nyt ihan niin kirkossa kuulutettu vielä. Nuo erot eivät ole kovin raskat. Hiukan menetti sinne. On siellä parhaillaan nyt sitten ajamassa tuohon. Kyllä se nyt on ottanut tämän. On. Erittäin paha horjahdus, mutta hallitsee tuossa linjansa Virtanen. Siellä oli Harri Loponenkin joutua hiekalle, mutta Ruotsista tietysti tuli Siljalainen eilen aamulla tänne Turkuun ja pakkaa sitten Siljalainen taas tavaransa tänään ja tyytyväisen mieli matkustaa Sviitissä tuonne Ruotsin maahan voittotaskussa, jos niin tässä suunti nyt sitten vaan käy. Ei pidä ihan säikättää niin paljon kuin itse säikättää. Jälleen kärkijoukko menee. Siellä on 4, 6,
9 ensimmäisenä, nyt on 2 kiertänä ja toisen viimeinen kierros. Johdossa Petter Lindén, sitten 4. Siinä siis 6 kärkiä nyt odotetaan tänne maalialueelle. Ei se niin paljon, että katsotaan. Kärkijoukkoa ja sen jälkeen Matti Salonen heivaa tuon taulun. Viimeinen kierros alkaa. Ja nyt on tiukkaa kahinointia. Tiukkaa taistelua. Ja näin siellä Petteri Lindén katselee siellä siitä puoleen. Ajaa varmaan päälle nyt eroon. Noin 5 sekuntia. Numero 4. Saattaa ohittaa, mutta ei taida päästä itse millään. Se tullaan hallin takaa kaupungin puoleiseen mutkaan. Sieltä sitten tiukkaan sitaan. Vasenta sitten tiukkaa oikeaa ja kärkijoukko on tulossa tuonne varikon kohdalle. Näin sieltä tulee Petter Lindén ensimmäisenä, Ruotsi Honda. Hän tulee ja voittaa tämän kilpailun, imussa on perässä kilpailija numero 4. Sitten 6 ja 9. Mutta tapahtuuko vielä mitään dramaattista viimeisestä neuvonkirjoittaa? Lindén heilahtaa siellä, mutta hän kuitenkin tulee ja voittaa. Sitten Esko Kuparinen kolmantena. Näin sinne. Mutta mitä tekee Kuparinen? Kuparinen saa tuosta. Tämä pistelaskelma on vielä itselleni kyllä täysin vähän enemmän, mutta annetaanko niitä sitten niin, että kakkostilasta saa 2 pistettä, kolmostilasta 3 ja niin päin pois, mikäli näin on, niin Kuparinen näyttelee jonkin jatkoa tuosta. Näin on kukat jaettu ja tuo kolmikko lähtee sitten kiertämään rataa. Nämä juniorit, jotka lähinnä opiskelevat ja ottavat oppia tähän toinen kilpailuvuoto, tappuavat lämmittelykierroksia tuosta pari kiekkaa. Rannikko ehti omaan paikkaansa ensimmäisenä ja sitten Kari Savolainen heti jo perään tuonne paalupaikalle. Samoin Jussi Hukkanen, Ari Kainulainen, 3-5. Tauno Persa, Heikki, 7-3-5, siirrettävää välittömästi aina. Thank you.
koko ajoutu melkein loppuun. Sitten 17 Ari Kainulainen, 10 Risto Rannikko ja 20 Eino Henttinen. Näiden kavereiden erävalkoisen komean pyöränsä radalta pois. Kannen pultit ovat menneet poikki ja se kone ruiskutti vettä. Ei onneksi öljyä tuonne radalle ja tästä syystä Petr Vilenin matkanteko päättyy lämmittelykierroksiin. Harmi sinänsä. Kokemusta tällainen kilpailu taatusti olisi myös hänelle tuonut. Lähtijä kävelee omalle paikalleen jälleen tuohon liikennevalotolpan virtakatkaisijalle, josta hän sitten antaa tarkat ohjeet, kuinka lähtöön valmistaudutaan noin niin kuin ajanäytön suhteen. Ja siellä pystyy sitten punainen valo aivan tuokion kuluttua. Siitä puolisen minuuttia keltainen, 5 sekuntia vihreä ja nyt palaa sitten punainen valo. Kilpailijat ovat nousseet tuohon. Kaikki eturivissä olevat ovat nousseet pyörän viereen. Valmiintyössä on aivan kaivoisesti tuolta koneen käyntiin. Hukkanen on jälleen kaikille siirrytys. Kaasutahvalla kokeillaan siellä on 6 Hukkanen muun muassa. Ja keltainen valo. Ja näin syttyy keltainen valo, sitten 5 sekuntia. Ja vihreä valo. Ja näin syttyy vihreä valo, sieltä lähdetään työntämään. Parhaiten sieltä saa käyntiin takarivistä. Numero 31, mutta törmää siellä. Ja samalla siellä törmää useampikin kaveri. 13, 17 ja 10 törmäävät toisiinsa. Ja kolmonen, siellä oli ahdas paikka. Kilpailija numero 31 sai parhaiten tuon koneensa käyntiin, Jouko Nieminen. Ja samalla kun yritti rakentaa ohituspaikkaa, ne siellä sitten ylkeeni ja tästä syystä pientä jurppimista varmaan mielessä, kun sieltä lähdettiin liikkeelle. Kaikki pyörät ovat liikkeellä, paitsi yksi sitten vähän vaikeammin kuin muut. Mutta tuskinpa tuo numero 31 sitten ihan keulille tuossa ehti, vaikka pääsikin tuolta takarivistä aika lailla hyvin liikkeelle. Siellä on keulilla numero 6, Jussi Hukkanen. Sitten perässä kakkosella alkavalla numerolla Eino Henttinen, ilmeisesti numero 20. Tässä hulmua oikein. Ja tuossa ilmavirta on. Tuulen halkaisijana kilpailija numero 6. Reilun sekunnin. Sekunti pari kymmenystä. Kari Savolaiselle, joka on tällä hetkellä. Ei maailman joukkoa, mutta mahtuuko sitten nyt, kun tulee toinen kierros täyteen. Saa nähdä. Pyöränsä varikon suuntaan Pertti Kainulainen, kun kone jo oli lähtenyt käyntiin vaiheessa. Säädöt olivat sen verran piukat, että tuo rähtänyt olisi sitä. Ja näin sieltä kärki on tullut. Näin epävirallisen seurannamme mukaan. Jäljellä 23 ja 15 kärkeä, millä tavalla olen Moottorikerho Yamahan kuljettaja. Hän on siellä, kun 4 kiekkaa on ajettu. Hän on siellä 3, 4, 5, 7.
aika lailla rautaisen tuntuissa. Veli-Matti Oinonen. Jussi Ukkanen on siellä varikon takaisessa mutkassa. Ja onko niin, että 23 on jäteen? Jussi Ukkanen johtaa 10 kierrosta jäljellä. Sitten 23 on edelleen siellä toisena. Sitten 14. Ilmeisesti siinä ei ajajalle käynyt muuta tuli tuolla. Hän ottaa hanskat ja paiskaa ne maahan. Ikävähän se on keskeyttää kesken Väinä, mutta... Tätä oli ilmeisesti jäi öljyä, jäi. Ja tämä, joka taattui, oli numero 15. Kolme sekuntia, 3.5 sekuntia hitaasti. Kari Savolaisen ajo on yllätystä. Miestä ei näy 10 parhaimman joukossa. Numero 13. Piikkikoneellakin tässäkin luokassa varmasti pärjätään siellä lähellä olevia 256 ja ehkä nimike, jolla hän on tähän kilpailuun. Heillä on tiukkaa taistelua kakkos- ja kolmas tilasta. On sen verran vakuuttavaa tuo hänen matkantekonsa on siellä on nyt vaikeuksia. Lippu ei ole, taitaa siellä heilua sitten tuo oranssi, keltainenkin lippu. Sen merkiksi, että radalla on öljyä. Joten kaikki varovasti ja keltainen lippu kun heiluu, se merkitsee sitä, että... Alkoutuu juniori-ikäisten voimat väsymään. Ja näinkin ne taitaa olla sitten. Ei kyllä, siellä numero 6 kyllä ajaa tällä hetkellä vielä johtaa.
Kakkosirvestä rannikko nousee vahvasti ja ne paras kierros aikana 57-72. Lähestyy. Tiukkaa taistelua siellä on. Viimeiselle kierrokselle lähdetään järjestyksessä. Mistä rannikko johtaa? Näin on. Kutonen johtaa. Kyllä. Mistä rannikko ajaa tuolla vakiokkoa. Aki Mikkola. Sitten... No niin, siinä on kolme kärkituosta. Voittaa Hukkanen vai rannikko? Tiukkaa taistelua mies miestä vastaan. Rannikko siellä on jälleen keulilla. Mutta Hukkanen yrittää puoliväkisen runnoa ohitse. Saa nähdä, miten tuossa onnistutaan. Kovilla kyllä rannikon linjat tuossa, mistä kautta pääsee ohi vai pääseekö mistään. Viimeinen neulan silmä. Sitten on Matti Salonen valmiina liputtamaan jo. Ari Mikko. Katkamaa sinne, et sä mene sinne katkamaan. Vittu, kun se kelaa aina takaisin päin, se lähdet käymään pistämään paussalla. Ja mikä juttu se tulee? Arvoisa kilpailu karuselle jatkuu kaikkien näiden mielenkiintoisten silmäruokien jälkeen. Vuorossa on niin sanottu kunikuusruokka. Radalla ja nämä pyörät menevät sitten kovimpaan. Ja ellei sitten lasketa kilpaa, olisi mutta että kaksi pyörää, jotka joita toki ajettiin sitten aamusta alkaa.
52,99. Italian Misanossa alkaa näin lähestyllä varmasti jäädä joku startti. Siellä on ajetaan kilpailua valvotettunut tasoisesti. Siellä on muun muassa 506-oiset vahvasti mukana. Suklaa silmä, joka on monet vuodet kolunut näitä valvotettunut kilparantoja. Vahvoilla lähtee paalu paikalta tuolla maailmanmestaruus kilpaan. Tämä lähtee vastaa meillä. Tätä kannattaa 5.506. Kilpailun aika on 55.15, kun nopein oli 52.9. Eli siinä on eroa tuommoiset 3 sekuntia. 2 sekuntia. Reilut 2 sekuntia. Ja nyt siellä ollaan sitten jo hiljaa valmiina, Eero.